siis tällainen etanakasvonaamio, Vaisillsvet-maski. Sitten on tällainen tää on tällainen lumikkihuuli. No lähtee, se on tällainen, tässä on tälleen, näin. Sitten on tämmönen hajuvesi, niin tälleen, ihana. Niin. Sitten tuolla on mun tavaroit. Tuossa on pullokassi. No niin, no ei tää nyt oo mitään erikoista. Nyt mä oon niinku kotona, mä näytän tän. Tuossa on tuo reppu. Mä oon vähän tehnyt lahjaa, niin tossa on vähän tollasta tolleen. No laitas tähkiin niin. Mut siis joo, tonne saa niinku, siis jos niinku, ois joku paikka mihin vois laittaa, mitä videoita niinku haluis nähdä. Mut kun ei mulla oo oikein näytettävä, kun näytän vaan tätä huonetta. Tuolla on noi lumiukot. Tossa on tuolla nukkuu mun äiti jäiskä. Tossa on tollanen, kun tää on tällainen niinku täki. Siis tossa on tolleen, mistä aina katotaan tolleen. Sitten niinku, tää on tällainen täki. No tota ei tarvi näyttää, tää on basic. Mut tossa on tollanen basic tolleen. Okei.